Tämän kauniimpaa moottoripyörää on vaikea löytää. Koeajossa on kauden kuumin kyykkipyöräuutuus Ducati Panigale. Tyly ja aggressiivinen ajovalojen muotoilu, lyhyt ja siro takapää sekä tietenkin Ducatin punainen väri tekevät uudesta Panigalesta todella sporttisen ilmestyksen. Tehokas moottori yhdistettynä viimeisimpään elektroniikkaan takaa unohtumattomat kyydit, ainakin paperilla. Kokeillaan, onko näin myös käytännössä. Ducati 1199 Panigale laittaa kovan haasteen kilpailijoilleen. 164 kiloa kuivana ja 195 hevosvoimaa takaavat markkinoiden kovimman tehopainosuhteen. Vaikka Panigale on täysiverinen kilpuri, ajaminen on vaivatonta myös rauhallisemmassa vauhdissa. Lyhytiskuisen moottorin alavääntö ei ole yhtä hyvä kuin mihin Twineissä on totuttu, mutta Ducati jaksaa vetää pintakaasulla mukisematta. Mutkateillä Ducati pääsee oikeuksiinsa. Kapeaa ja kevyttä pyörää on ilo taittaa mutkasta toiseen. Iskun vaimentimet ovat täysin säädettävät, joten alustan saa aina tilanteeseen sopivaksi. Erikoinen ja hieno ratkaisu on takaiskarin sijoittelu, joka mahdollistaa säätöjen muokkaamisen myös ajon aikana. Ajoasento on tiivin kompakti, mutta silti satulan ja jalkatappien kulma on vielä inhimillinen normaalinkin ajoon. Matka-ajossa pärjää yllättävän hyvin ja satula on juuri sopivan kova. Erittäin tehokkaat jarrut näin kevyessä pyörässä vaativat aluksi totuttelua, ettei ajamisesta tule kulmikasta. Kuskilla on peukalon alla 3 erilaista ajomoodia: Race, Sport ja Wet. Sadekelin asento keskittää pyörän 120 hevosvoimaiseksi ja samalla kaikki hienoudet, kuten luistonesto, ABS, kytkeytyvät Hanakamin päälle. Yksi pyörän monista herkuista on Ducati Quick Shift, joka mahdollistaa vaihteiden vaihtamisen ilman kytkintä ja kaasun hölläämistä. Panigalen painonpudotuksesta suurin ansio kuuluu uudelle alumiiniselle monokokkirungolle, joka laskeutuu moottorin ympärille. Keveys kostautuu peltoaukeilla, sillä tuulenpuskat tarttuvat pyörään todella helposti. Etukate on suunniteltu lähinnä muna-asentoa varten, eli sen suojaan pääsee vain silloin, kun ajetaan täysillä. No niin, eiköhän katsota mihin tästä Ducatista on. Ducati Panigalen suorituskyky on julmaa. Täysillä kiihdyttäessä etupyörä tahtoo väkisin nousta pystyyn 3 ensimmäisellä vaihteella. Tämän jälkeen keuluminen rauhoittuu, mutta kiihtyminen ei. Vauhti kipusi 280 kilometriin tunnissa vain 600 metrin matkalla. Matalilla kierroksilla pyörä tuntuu jopa vähän laiskalta, mutta kierrosten noustessa yli 8000 Ducati herää eloon. – 200 kilometriä tunnissa meni rikki keula pystyssä jo kolmosvaihteen lopulla. Ducati 1199 Panigale on kuin ladattu ase. Oikeassa käsissä upea peli ja väärissä todella vaarallinen. Pyörä sopii niille, jotka haluavat tallensa tuoreenta tekniikkaa suoraan road racingin huipulta. Yli 30 000 euron hinta pitää huolen siitä, ettei samanlaisia osu turhan usein viereen rantakahvilan parkkipaikalle.